Tervetuloa aurinkoenergia-osioon. Tässä käsittelemme auringon säteilyä sekä lyhyesti aurinkoenergian historiaa, eli mistä on lähdetty liikkeelle ja missä tällä hetkellä aurinkoenergian suhteen menemme. Eli auringon säteilyn perustana on luonnollisesti aurinko, joka on keltainen kääpiö ja sen spektriluokka on G25. Jos sitä halutaan suhteuttaa maapallon kokoon, niin se on suurin piirtein 1,3 miljoonaa kertaa maan kokoinen. Ja jos verrataan koko meidän aurinkokuntaan, niin aurinko edustaa 99,8% tästä aurinkokunnan massasta. Pääasiallisesti aurinko koostuu vedystä ja heliumista ja jonkun verran muita aineita, kuten happea, hiiltä ja eri metalleja. Sitä voidaan maapallon näkökulmasta pitää ainoana suuren mittakaavan toimivana fuusioreaktorina. Eli ihmiskunta on pyrkinyt valjastamaan fuusioenergiaa myös omaan käyttöönsä voimalaitosmittakaavassa, jolloin saataisiin kestävä ratkaisu sekä sähkön että lämmön tuotantoon, ja sillä olisi myös tulevaisuudessa merkittävä ilmastollinen vaikutus, koska tästä ei sitten syntyisi päästöjä. Referenssinä auringolla on 4,6 miljardia vuotta keskeytymätöntä toimintaa takana ja suurin piirtein 5 miljardia vuotta vielä edessä. Jos mietitään sitä auringon tuottamaa energiamäärää, niin se on noin 386 miljardia megawattia per sekunti. Eli kohtuullisen merkittävästä energiamäärästä on kyse. Sen lisäksi, että auringosta saadaan hyödynnettyä erilaisilla laitteilla sekä sähköä että lämpöä, niin aurinkoon pohjautuu useampi muukin uusiutuvan energian muoto. Eli epäsuorasti aurinkoon pohjautuvia ovat esimerkiksi tuuli, jossa auringon lämpösäteily, kun se jakautuu epätasaisesti maapallon pinnalle, niin muodostuu lämpötilaeroja ja sitä myötä myös ilmanpaineeroja. Ja nämä paineerot sitten pyrkivät tasottumaan ja siitä sitten tuuli syntyy. Ja vastaavasti sitten taas tuulet synnyttävät aaltoja ja aaltoja voidaan sitten hyödyntää aaltovoimana energian tuotantoon. Ja samaten vesivoimaa, eli aurinko haihduttaa vettä meristä ja vesistöistä pilviin, joista se sitten taas sataa takaisin maahan ja vesistöihin. Suoraan hyödyntämisessä voidaan ajatella, että hyödynnetään sitä esimerkiksi lämpönä, eli sitä voidaan hyödyntää veteen ja rakennuksiin, eli lämpimään käyttöveteen tai tilojen lämmitykseen ja luonnollisesti sitten myös rakennuksiin sähkönä. Eli aktiivinen hyödyntäminen tarkoittaa, että käytetään keräimiä ja paneeleita, ja passiivinen, että hyödynnetään rakennusten muotoja, rakenteita ja sitten varjostimia, kun sitä energiaa ei haluta tiloja lämmittämään. Ja sähkönä käytetään aurinkopaneeleita sähkön tuottamiseen, tai sitten voidaan käyttää keskitettyä aurinkovoimaa, jossa sitten höyryturbiinien avulla tuotetaan sähköä. Sen lisäksi on paljon biopohjaisia polttoaineita, jotka perustuvat aurinkoon. Eli bioenergiana meillä on puut ja kasvit, ja sitten biomassasta, esimerkiksi maissista tai sokeriruoasta, voidaan tehdä bioetanolia,
ja sitten biokaasua saadaan käymisen seurauksena ja esimerkiksi kompostoinnista. Sen lisäksi meillä on uusiutuvia energiamuotoja, jotka eivät suoraan liity auringon säteilyyn. Eli meillä on geoterminen, joka perustuu sitten tähän maan sisäiseen energiaan, eli sieltä lämpö johtuu maankuoreen. Ja vastaavasti sitten taas meillä on olemassa maalämpö, joka sitten taas perustuu kyllä aurinkoon, eli siinä sitten hyödynnetään sitä maata esimerkiksi lämpöpumppujen avulla tilojen lämmittämiseen. Sitten on vielä vuorovedet, jotka perustuvat sitten kuun sekä auringon painovoimaan. Eli aurinko vaikuttaa merkittävästi näihin eri uusiutuvan energiamuotojen syntyyn. Auringon potentiaali on hyvinkin merkittävä, eli maapallolla käytetään vuodessa sen verran energiaa, kuin aurinko säteilee sillä suurin piirtein 90 minuutin aikana. Eli jos tämä pystyttäisiin paremmin hyödyntämään, niin tässä olisi merkittävä energiatuotantomuoto, jolla tulevaisuuden energiahaasteet voitaisiin ratkaista. Se on puhdas ja loputon energianlähde ja nykyään suhteellisen helppo hyödyntää lämmöksi tai suoraan sähköksi. Lähinnä haasteena ovat laitteiden hyötysuhteet sekä sitten varastointiin liittyvät haasteet. Ja keskimääräinen säteilyteho on 1000 wattia neliömetrillä. Säteilyä on kahta tyyppiä. On auringosta suoraan tulevaa säteilyä tai sitten ilmakehän pilvien ja maan heijastamaa säteilyä, jota kutsutaan hajasäteilyksi. Hajasäteilyllä on merkitystä silloin, kun puhutaan keskittävistä aurinkosähköjärjestelmistä. Eli koska Suomessa hajasäteilyn osuus on merkittävä, niin tällaiset keskittävät järjestelmät eivät tästä lähtökohdasta ole näissä meidän olosuhteissa taloudellisesti järkeviä investointeja. Eli esimerkiksi Etelä-Suomessa noin puolet vuotuisesta säteilymäärästä on hajasäteilyä. Hyvin usein kuulee, että aurinkoenergian hyödyntäminen Suomessa ei olisi kannattavaa, koska täällä ei kuulemma aurinko paista tarpeeksi, jotta siitä saataisiin taloudellisesti kannattavaa. Tässä kun katsotaan tätä Euroopan karttaa ja säteilyä, kuinka monta kilowattituntia per neliö saadaan optimikallistuksella olevalle pinnalle, eli 45 asteen pinta, niin huomataan, että Etelä-Suomessa päästään samankaltaisiin tuottoihin kuin mitä Pohjois-Saksassa, ja Saksaa taas pidetään aurinkoenergian yhtenä lippulaivamaista, sillä siellä sitä on hyödynnetty jo vuosien ajan suhteellisen runsaasti, ja sillä on merkittävät markkinat. Eli tietenkin Suomessa tämä säteily keskittyy vahvemmin kesäkuukausille kuin mitä Etelä-Euroopassa. Eli siellä Etelä-Euroopassa taas saadaan enemmän säteilyä myös sitten alkuvuodesta ja loppuvuodesta Suomeen verrattuna, mutta kokonaissäteilyn määrä on kuitenkin samaa luokkaa vuositasolla. Sen lisäksi meillä on Suomessa hyvin puhdas ilma, eli on vähemmän saasteista, jotka voisivat haitata tätä aurinkoenergian hyödyntämistä. Ja luonnollisesti kesällä myös aurinko paistaa hyvin pitkään, jolloin jos meillä on kesäajan kulutusta, niin voidaan sitten aurinkoenergiaa hyödyntää sen kattamisessa. Sen lisäksi meillä on täällä viileämpi ilmasto,
mikä tarkoittaa sitä, että kennot toimivat tehokkaammin. Eli piikennossa hyötysuhde huononee noin 0,5% lämpöastetta kohden, ja rajana pidetään 25 astetta, eli siitä kun lämpötila lähtee nousemaan, niin hyötysuhde heikkenee tuon 0,5% verran. Eli Suomessa on paljon tekijöitä, jotka puoltavat aurinkoenergian käyttöä. Jos katsotaan Suomea pelkästään, eli millä tasolla täällä tuotoissa liikutaan, niin suurin piirtein 900–1200 kilowattituntia per neliö tälle optimi 45 asteen kulmalle. Eli Etelä-Suomi ja Länsirannikko ovat niitä alueita, joissa paras tuotto järjestelmillä saadaan. Ja jos tarkastellaan tilannetta globaalisti, eli katsellaan vaakatasolle tulevaa auringonsäteilyä, niin havaitaan, että otollisimmat alueet hyödyntää aurinkoenergiaa ovat Afrikan mantere, Australia, eli kaikki nuo alueet, missä ollaan tuolla oranssin, punaisen, violetin sävyissä, niin ovat aurinkoenergian kannalta optimaalisia paikkoja. Ja esimerkiksi Australia on tässä viime vuosina ollut hyvin aktiivinen aurinkoenergian hyödyntämisessä, ja siellä paikoitellen jo aurinkoenergia kilpailee hiilivoiman kanssa. Jos katsotaan lyhyesti aurinkoenergian historiaa, niin tämä valosähköinen ilmiö on löydetty jo 1839 ranskalaisen fyysikon Alexandre Edmond Becquerelin toimesta. Ja siitä sitten myöhemmin Charles Fritz vuonna 1883 rakensi ensimmäisen toiminnallisen aurinkokennon, jonka materiaalina oli seleeni. Ja hyötysuhde oli alle 0,5%, eli vielä ei puhuttu kovinkaan merkittävistä hyötysuhteista. Bell Laboratories vuonna 1954 kehitti ensimmäisen niin sanotun käytännöllisen kennon, jonka hyötysuhde oli jo 0,6%, ja aluksi näitä aurinkoenergiasovelluksia hyödynnettiin lähinnä avaruusteknologioissa, kuten satelliiteissa. 90-luvulla kehitys otti harppauksen eteenpäin, kun patentteja vapautui ja myös piintutkimus kehittyi mikropiirien lisääntymisen vuoksi. Ja nykypäivänä yksi merkittävä tekijä aurinkoenergian suosiossa on se, että hinnat ovat laskeneet merkittävästi vuoden 2010 jälkeen. Ja syynä on ollut, että lähinnä materiaalien halpeneminen sekä sitten, että markkinoilla on ollut hieman ylikapasiteettia järjestelmistä. Sitten Maadiin, Egyptiin, rakennettiin ensimmäinen aurinkolämpöä hyödyntävä voimalaitos, ja sen rakensi amerikkalainen keksijä Frank Schumann, joka käytti sitten höyrykäyttöistä pumppua veden pumppaamiseen pelloille. Ja näissä sitten höyry tehtiin aurinkokeräimillä, joissa oli paraboliset peilit. Ja meillä on vielä vanhoja järjestelmiä, jotka ovat yhä toiminnassa, eli aurinkoenergiateknologia on yleensä hyvin pitkäikäistä. Tässä on esimerkkinä Solar Energy Generating System, lyhenne on SEGS. Niitä löytyy Kaliforniasta. Tässä on esimerkkinä Mohaven autiomaasta SEGS 1 ja 2, jotka on rakennettu 84 ja 85, ja niiden
teho 44 megawattia. Täällä kokonaisuudessaan näitä voimalaitoksia on 9 kappaletta, jonka kokonaisteho on 354 megawattia. Ja jotain suuruusluokasta kertoo se, että jos nuo parapoliset peilit laitetaan yhteen jonoon, niin siitä tulee 370 kilometriä pitkä jono. Ja 30 käyttövuoden jälkeen laitokset toimii yhä kuin uudet ja ovat kilpailukykyisiä muiden energiatuotantomuotojen kanssa. Ja jos miettii tätä tuotettua sähköä, niin tämän tai näiden voimalaitosten tuottama sähkö riittää yli 200 000 kodille. Kiitän tässä kohtaa mielenkiinnosta ja toivotan teidät tervetulleeksi myös seuraaviin osioihin, joissa lähdetään avaamaan aurinkoenergiaa ja sen hyödyntämistä hieman enemmän.